EV-Miikan sähköautouutista terve. Kaikki puhuu Donut Labin akuista. Kukaan ei kysy, miksi kaikki puhuu Donut Labin akuista. Tällä kertaa me ei perata latauskäyriä eikä vertailla C-rateja, kuten eilisellä videolla. Tällä kertaa mietitään Donut Labia ilmiönä. Mitä ne oikeasti tekee, kenelle ne sitä tekee ja miksi me puhutaan niistä Donut Labin akuista. Tämä on muuten Donut Lab akkusaippua-sarjan erikoisjakso ja mä luulen, että tämä jakso saattaa olla koko sarjan mielenkiintoisin. Ainakin mulla oli mielenkiintoisia ajatuksia päässä, kun mä luin eilisiä kommentteja tästä eilisellä videolla. Mutta ennen kuin mennään syvemmälle Donitsin sisään, niin hoidetaan sponsorit. Jos sähköauton vakuutus mietityttää, niin ota yhteys Markukseen IF-vakuutuksilla. Sähköautojen vakuutusmaksuissa on ihan käsittämättömiä eroja yhtiöiden välillä ja Markus osaa katsoa sulle parhaan diilin. Sitten Baana. Jos auto on menossa vaihtoon, niin älä tyydy siihen ekaan tarjoukseen. Baana on nettiauton tekijöiden palvelu, jossa autoliikkeet kilpailee sun autosta. Tee ilmoitus rekkarilla ja kilsoilla osoitteessa baana.com. Se on ilmaista, etkä sitoudu mihinkään. Ja Nordic Plug. Latausasemat, kaapelit ja kaikki latausvarusteet löytyy nordicplug.fi kaupasta. Koodi EVMINKA antaa 5% alennuksen. Iso kiitos sponsoreille. Te mahdollistatte nämä videot. No niin, aloitetaan alusta. Tammikuussa Donut Lab siis julkaisi tuotteensa ja silloin alkoi se tuttu kaava. Oli suuria lupauksia, mutta oli myös epäilyksiä. Ja hei, epäilijänä ei ollut pelkästään joku YouTubettaja, dilettantti Helsingistä, vaan myös professorit ja alan asiantuntijat. Ylen jutussa tammikuussakin käytiin läpi sitä, miten tiedeyhteisö suhtautuu Donut Labin väitteisiin. Mutta tässä tulee se mielenkiintoinen yksityiskohta. Jo tammikuussa, ennen kuin yhtään Donut Labin testitulosta oli julkaistu, Donut Lab oli rekisteröinyt domainin nimeltä idonotbelieve.com. Eli täällä se on 15. päivä 1.1.26, tammikuun puolessa välissä rekisteröity. Ja ne on Cloudflarella peittänyt omistajien nimet täältä. Eli Donut Lab teki tästä uskomisesta sanaleikin ja käytännössä ne päätti kehystää koko tuotteensa uskon asiaksi jo ennen kuin meillä oli mitään dataa käsissä. Eli se oli brändäyspäätös jo alusta lähtien, ei mikään tieteellinen lähestymistapa ja sinänsä se oli aika fiksu brändäyspäätös. Sitten helmikuussa alkoi tihkua testituloksia VTTltä, 1 viikossa, kauniisti annostellusti, ja nyt 4. jaksossa, joka eilen tuli, VTT jäi kokonaan pois ja tilalle tuli YouTube-video. Tämä viikoittainen tiputtelutahti on enemmän niin kuin tämmöinen TV-sarjaformaatti kuin tiedejulkaisu. Se on suunniteltu pitämään keskustelu käynnissä, eikä vastaamaan kysymyksiin. Ja tässä on se ydinpointti. Donut Lab, ja te varmasti katsojatkin, jotka mun videoita siellä kritisoitte, Donut Lab tietää tasan tarkkaan, mitkä testitulokset tarvittaisiin siihen, että skeptikot olisi vakuuttuneita. Riippumaton kemia-analyysi, syklikestotesti, energiatiheystesti, perusjuttuja akkumaailmassa. Ne on tietoisesti jätetty tai valittu olla tekemättä, tai ainakin niitä ollaan valittu olemaan julkaisematta. Se on ihan fine, hyvä valinta, mutta silloin ei voi samaan aikaan ihmetellä, miksi ihmiset ei usko. Ei voi myydä mysteeriboksia ja sitten suuttua, kun ihmiset vähän ravistelee sitä. Mutta nyt meillä on se tilanne, jossa osa katsojista, sinne on tullut uusia katsojia, uusia kommentoijia, jotka on Donut Lab-videosta aina loukkaantuneen olosia, suorastaan vihaisia mua kohtaan. Ja Donut Labin edustajat omilla nimilläänkin tuolla LinkedInissä näppiskuumana väittelevät siellä näitä skeptikoita vastaan ja todistelevat. Eli Donut Lab vaikuttaa olevan loukkaantunut siitä, ja osa katsojista loukkaantunut siitä, että näitä väitteitä epäillään. Tässä on nyt 2 vaihtoehtoa. Jos se loukkaantuminen on aitoa, niin silloin kannattaa vähän karaistua. Jos on tietoisesti rakentanut tämmöisen mysteeriboksin narratiivin tuotteen ympärille,
niin spekulointi on se hinta, joka siitä maksetaan. Se kuuluu peliin. Eikö se ole niin kuin tavallaan tilattukin, kun on sanottu, että en usko. Se kuuluu pelin henkeen. Meillä ainakin lapsena sanottiin, että se, joka leikkiin ryhtyy, niin se leikin kestäköön. Mutta sitten on toinen vaihtoehto, missä tämä menee mun mielestä mielenkiintoiseksi. Entä jos se loukkaantuminen on osa näytelmää, tätä Saippua-sarjaa? Jokainen vastaus kriitikoille on uusi jakso tässä Saippua-sarjassa. Se ruokkii sitä draamaa, pitää keskustelua käynnissä ja tuo taas lisää näkyvyyttä. Mä en ole varma, pelaako Donut Lab sakkia vai 4D-sakkia, koska joka kerta kun mä luulen tietäväni mitä ne tekee, niin ne heittää pöytään jotain, mitä kukaan ei osannut odottaa. Ja se itsessään on jo aika nerokas strategia, Mark. Mutta tässä kohtaa sitten, kun tätä strategiaa miettii, niin on hyvä miettiä tätä yhtä peruskysymystä. Tässä oli hyvä katsojakommentti, jossa kysyttiin suoraan, kertokaa nyt ihmeessä, kenelle Donut Labin mainosvideot on suunnattu. Akkuasiantuntijoille, tuskin, enkelisijoittajille, enpä usko, akkuteknologiaa tarvitseville yritykselle, no ei, tuskin ne katsoo Toyotalla tai jossain Pemarilla mun videoita. Ketä jää jäljelle? No tässä on se juttu. YouTube-videot ja pöhinä ei varsinaisesti palvele yhtään noista isommista ryhmistä, joista äsken tuossa mainittiin. Akkuasiantuntijat haluaa riippumatonta dataa, sijoittajat haluaa due diligencea, eli tutkimusta, ja yritysasiakkaat tekee omat testit. Mutta on pari ryhmää, joille tämä toimii oikeasti hyvin, ja niitä ei tule helposti ajatelleeksi. Ensimmäinen on tukirahoitus, Business Finland, EU-innovaatiotuet ja muu julkinen rahoitus. Näissä prosesseissa tämmöinen julkinen näkyvyys ja se kansallinen menestystarina ei ole todellakaan haitaksi. Suomalainen akkuihme on hyvä tarina rahoitushakemuksessa ja päättäjät kyllä huomaa, kun joku firma on jatkuvasti uutisissa. Toinen on rekrytointi. Akkuinsinöörejä ja kemistejä on rajallinen määrä. Jos sä valitset kahden startupin välillä, niin se firma, josta kaikki puhuu ja jolla on mystinen aura ympärillään, on houkuttelevampi kuin se, joka hiljaa puurtaa omassa nurkassa. Eli ehkä nämä videot ei ole suunnattu kenellekään yksittäiselle ryhmälle, vaan ne rakentaa yleistä brändiä ja pöhinää, joka palvelee näitä tämmöisiä taustaprosesseja. Ja se on ihan hyvä strategia. Mutta tässä kohtaa pitää sitten olla rehellinen. Mua on syytetty siitä, että Donut Lab hallitsee narratiivia ja meitä sisällöntuottajia viedään kuin pässiä narussa. Et me ollaan hyödyllisiä idiootteja, jotka pyörittää tätä Donut Labin markkinointikoneistoa ilmaiseksi. No mä myönnän ihan suoraan. Yli 100 000 katselukertaa näistä videoista kelpaa mulle ihan hyvin. Kiitoksia. Ja tästä oli muuten loistava katsojakommentti, jossa epäiltiin, että tämä koko Donut Lab-saaga on oikeasti YouTubettajien salajuoni, jolla kerätään katsojia. No, en kiistä enkä myönnä mitään. Mutta tässä se juttu on. Kaikki hyötyy tästä sirkuksesta. Donut Lab saa näkyvyyttä, YouTubettajat saa katsojia, katsojat saa viihdettä. Se on win-win-win. Ainoa avoin kysymys on, että syntyykö tästä oikeasti joku akku. Ja se on loppujen lopuksi ainoa kysymys, jolla on lopulta jotain väliä. Mutta mennään sitten hetkeksi vähän vakavampiin aiheisiin. Mä teen näitä videoita vähän niin kuin open source journalismina. Mä heitän analyysit ja jutut tänne someen pöytään. 10 000 silmäparit käy nämä videot läpi. Ja joku aina huomaa jonkun jutun, mitä mä en ole huomannut, ja kommentoi sen. Hyvä esimerkki oli siinä muutaman videon takassa kommentti, jossa joku katsoja huomaatti, että se akkuvakuumipussin pettäminen 100 asteessa saattoi johtua liiman pettämisestä eikä kaasuuntumista. Se on hyvä pointti, jota mä en itse ollut miettinyt, vaikka todennäköisesti niitä akkupusseja ei yleensä millään liimalla liimaillakaan. Mutta joka tapaus. Pointti on se, että tämä on niin kuin siis itse asiassa viimeisen 4 viikon aikana yli 100 000 ihmistä on
eri ihmistä on katsonut mun videota ton analyytikan perusteella. Tämä on se pelin henki, ja mun täytyy se kestää, että sinne tulee niitä kommentteja. Sekä mun että Donut Labin pitäisi kestää tämä peli. Virheitä tulee ja niitä korjataan, mutta yksi asia on tässä mulle ainakin tärkeää. Henkilökohtaisuuksiin ei mennä. Mä en ole koskaan kritisoinut Donut Labin takana olevia ihmisiä, mä en ole niistä puhunut juuri mitään. Mä arvioin näitä teknisiä väitteitä ja testausprotokollia, ja se on ihan eri asia. Ja sama pätee toiseen suuntaan. Epäilysten esittäminen ei ole hyökkäys mua kohtaan. Se on osa tätä prosessia, millä näitä videoita tehdään, mutta sama koskee tätä mysteeriboksia. Se on osa prosessia, että sitä esitetään epäilyksiä. Kovat väitteet vaatii kovat todisteet. Eli summa summarum. Donut Lab on rakentanut tietoisesti tämmöisen ilmiön, jossa uskominen on osa brändiä. Ja se on toiminut loistavasti, mutta kun ihmiset tekee juuri sitä, mitä tämä asetelma kutsuu tekemään, eli spekuloimaan, epäilemään ja analysoimaan, niin ei siitä voi loukkaantua. Se on hinta, mikä siitä mysteeriboksista maksetaan. Viihdetiheysindeksi, jotkut sanoivat, että se on se parasta, mitä näissä videoissa on. Viihdetiheysindeksi tälle erikoisjaksolle 90. Dataa oli tällä kertaa vähän, mutta draamaa ja metatasoa oli aika paljon. Mitä mieltä te olette? Onko Donut Lab nerokas markkinoija, oikeasti mullistava akkufirma vai onko se molempia? Ja uskotteko siihen, että tästä joskus syntyy oikeasti tuotantokelpoinen akku? Pistäkää kommentteja alas, ne kommenttikenttä käy varmaan taas kuumana. Muista tilata kanava ja tykätä videosta, jos se oli sulle mieluinen. Kiva, kun katsoit videon loppuun asti ja nähdään taas ensi videolla. Moikka!